Uusi mahdollisuus lähteä kasvattaa liiketoimintaa loistavan tiimin kanssa ja myöskin se, että omalla työuralla tämä ympyrä vähän niin kuin sulkeutuu, eli palaan kiinteistötoimialalle, jolla joskus aikanaan noin 10 vuotta on toiminut aikaisemminkin. No, rohkeus hypätä uuteen, sitten myöskin toimialaosaaminen, vahva myynnillisyys, strateginen ajattelu ja semmoinen visionäärisyys. Meihin luottavat asiakkaat ja kumppanit, sen lisäksi asiantunteva ja motivoitunut tiimi ja teknologinen edelläkävijyys. Varmasti entistä merkittävämmin ja siinä asiassa takaovi tulee olemaan edelläkävijänä niin nyt kuin tulevaisuudessakin. Arvot ohjaa tekemistä, joten nojataan niihin ja sitä saa mitä mittaa. Markkinatilanne on elpymässä pienin askelin ja taitekohdissa on yleensä paras hetki reagoida ja korkotasokin on tällä hetkellä aiempaa maltillisempi. Muun muassa asuntosijoittajan BI-ratkaisulla ja meidän asiakkuuksia ja kokonaispalvelutarjoomaa kehittämällä. Kasvu tapahtuu vuorovaikutuksessa ja kokeilukulttuuria edistäen, eli ideoiden kuulemista sekä asiakkailta, henkilöstöltä, sidosryhmiltä, mutta myöskin sen toteuttamisen mahdollistamista. Eli fail fast, learn fast. No, ehdottomasti ihmiset ja ihmisten kanssa toimiminen. Ja sitten myöskin kehittäminen ja kehittyminen. Perheystävät ja läheiset, mutta sen lisäksi myöskin luonnossa liikkumista ja siitä nauttimista. Ja sitten kaikki visuaalinen ja luova, eli on se sitten mitä tahansa taidetta tai kulttuuria tai kädentaitoja tai muuta. Tästä on yhdessä hyvä jatkaa. Kiitos Päivi ja tervetuloa takaovelle. Kiitos. Yes.